Kiitos. Itse asiassa viime viikolla sisäministeri Mikkonen oli käymässä Haminassa ja kertoi tutkimuksesta, jonka perusteella suomalaisten turvallisuuden tunne on kasvanut nyt kun on tullut näkyväksi kaikki se, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Ja vaikka me ollaan näin rajan pinnassa, niin mehän ollaan totuttu Venäjän läheisyyteen. Me ollaan tässä varuskunnan kainalossa ja harva meistä on, joka ei aamuleikillä kuulisi sotilaiden marssia tai laulua, että se on meille arkipäivää. Enemmän onkin ehkä huolissani siitä, että miten sitä uudenlaista vaikuttamista tapahtuu ja miten niin kuin, ehkä voisi sanoa omalaiseksi maanpetturuudeksi on semmoinen niin kuin vastakkainasettelun lietsominen, pelon lietsominen ja sillä niin kuin mässäily, koska ainoa millä tämmöinen pieni kansa selviää on niin semmoinen yhdessä rivissä kulkeminen. Et se on kaikista törkeintä, että lähdetään niin kuin, ihan niin kuin yllyttämään, että noi ja me, kun meidän pitäisi olla kaikkein ne me. Ja mitä enemmän ollaan täällä Kaakkois-Suomessa, niin sitä tärkeämpää ja selvempää senkin pitäisi olla. Eli turvallisuus on kaikkea muutakin kuin niitä leopardeja ja maastopukuja ja vartioita, vaan se on myös ihan sitä meidän me-henkeä. Haminan kuntapolitiikassa aina puhutaan Haminan hengestä, mutta yhä enemmän pitäisi puhua myös Suomi-hengestä ja ehkä Euroopan hengestä. Että me ollaan kaikki sitä yhtä, eikä aina vaan pelättäisi jotain suurta ja tuntematonta, koska kyllä me yhdessä pärjätään ihan missä vaan. Mutta se on se verotus, millä lähdetään puuttumaan, eli ne haittaverot korkeammaksi. Ja sitten meillä on hirveästi turhia verotukia, millä ei ole mitään hyötyä. Eli niistä mä leikkaisin. Kaikki semmoiset pois, millä ei ole mitään konkreettista hyötyä, niin semmoisia verotukia. No mikä se olisi? Mä kävisin kertomassa ihmisille, miten tärkeää on, että ihmisiä koulutetaan, jotta ne saa uutta työtä, jotta ne pääsee pois siitä sohvan pohjalta, jotta niiden mielenterveys paranee, kun niillä on mielekästä tekemistä ja kuinka se on kaikista paras tapa myös työllistää ja saada sitä työllistämisprosenttia 80%, mikä on vihreiden tavoite. Niin kyllä se koulutus siinä on tärkeintä ja mun mielestä amikset on aivan liian aliarvostettu ja lähtisin joka ikisessä niin eduskunnan kahvilan keskustelussa aina kun vaan slotin saa, niin siitä puhumaan, että oletteko halunnut, tai milloin olette viimeksi miettineet, mikä on ammatillisen koulutuksen asema, niin sitä ne joutuisi kuuntelemaan koko sen ensimmäiset 4 vuotta. Niina Peltonen.